Elikkä kello on nyt kaksi. Mä katson tässä meidän tietokoneelta 2:05 yöllä. Ja täällä Suomessa ja Helsingissä toimii erittäin loistavasti tämä kotisairaanhoito. Niin mulla käy kotisairaanhoitajat sitten mua hoitamassa ja mulla on kanyyli kädessä. Ja mä saan tämmösen suonen sisäisen lääkityksen. Niin multa otetaan aina ensin lämpö ja sitten annetaan tää lääke. Ja huomenna tulee sitten ottaa enemmän kokeita, olikohan ne, miten laboratorio kokeet. Joo, verinäytteet. Ja verinäytteestä näkyy sitten tulehdusarvot, että missä mennään ja sillä tavalla. Eli otetaan tässä nyt ensin lämpö. Mä annetan lämpömittari. Joo. Okay. Onko kipeä olo? No, mulla on hirveän paljon olo helpottunut tämän, sen jälkeen, kun olin Hartmanin sairaalassa, niin se virtsatieinfektio antibiootti hajauttanut niinku yhtään mitään, mutta ei tietenkään se auto, jos on mun osaltaan tulehdus. Tämä lääkitys se alentaa kuumeen niinku hyvin nopeasti. 40 se putosi ihan saman tien, lähti niinku alas, mutta se ei silti tarkoita sitä, että olisi terve. Et niinku sen kyllä sen tuntee itsekin. Se tuntee itse tosi hyvin. Et me just eilen puhuttiin, täällä useampi sairaanhoitaja käy päivän aikaa ja sitten yöllä käy yhden kerran, niin juteltiin siitä, että se ei kerro nyt tässä sairastapauksessa yhtään mitään, että onko lämpöä ollenkaan, että vaikka olisi alle 37, eli siis ei olisi lämpöä, niin ei tarkoita, että on terve. Että siinä kuitenkin niin se voi yhtäkkiä tulla takaisin päälle sitten se sairaus iskeä. Joo, tämä on semmoinen sairaus, että tähän kuoli ihmiseen vaikka kuinka paljon. Ei siitä kuin 40 vuotta aikaa, 50 vuotta aikaa. Meillä on itse asiassa ne meidän isoäidin kaksi veljeä, jotka kuoli tähän sairauteen, niin ne oli kuollut sillä tavalla, että ne tuli ensin munuaisaltaan tulehdus ja sitten tuli verenmyrkytys ja kuoli siihen verenmyrkytykseen. Mm.